Jaha, päästin periaan. Kiinnitään veneessä näkyy. Me saa rantaa hyppää ja vähintä täältä sitten naruun. Meistä tonne kauan. Oi oi, sinne näkyy. Onks siellä joku hyvä juuri mihin sä vois kiinnittää? Tää näyttäis olevan. Se taitaa olla aika hyvä. Kelpaaks tää? Se on hyvä, lait siihen kunnolla kiinni. Joo. Kunnossa onko siinä noin? Onko se nyt kunnon kiinni? Ei saa te liioitella. Onko se kunnon kiinni näytä? Nyt taita olla. Okei, nyt mä vedän. Joo. Aina kunnon kiinni. Kiinni. Joo, se pitää hyvin. Oikein hyvä. Tää on tässä. Aina kiinni. Noin. Hyvä. Mennään kahvea. Kahvepausse. Tuliks hyvä?